Haluatko käydä oluella? Ei kun mie tahon mieluummin sinun kanssa vaikka kotiin. Pekka, mie oon niin onnellinen sinun kanssas. Niin miekin on. Mie en tahon ikinä olla sinusta erossa. Pekka perkeä, mitä äijää? Ei ole uusi bossu. Sulla on viime viikolla ihan eri visu mekis. Mitä helvetti, mitä äijää? Mä olin kyllä viime viikon äidin luona. Kenestä se oikein puhuu? Ei kai sulla ole joku toinen nainen, Pekka? Vastaa! Älä huua siinä. Ei mulla ketään ole. Äläkä kuuntele tuota. Se on ihan tyhmä jätkä. Se on vain katteellinen meille. Itse se on semmonen häntä Heikki. Niin on. Ja hyvää onkin. Sille mietin ja sen kokemuksesta. Mitä? Oleko se ollut mukaan tuo jätkän kanssa? No minä kun olen pitänyt sinua aina kivana tyttönä, mutta nyt paljastuukin, että sinä olet semmonen lumppu. Äiti oli ihan oikeassa. Ei olisi ikinä pitänyt ruveta sinun kanssa millekään. Heti ollaan solvaamassa ihan ilman syytä. Sika. Itelläskin on ollut niitä muita naisia ennen minua. Missä se on se Mirkku? Se blondi maalipytty. Älä sinä ala kuule Mirkkua mulle haukkumaan. Mirkku oli sentään kunnon tyttö sinun verrattuna. Ja äitis. Kamalampaa ihmistä saa hakia. Miteis tossa on tullut just samanlainen? Onneksi huomasi ajoissa. No mene sen Mirkkus luo sitten, jos vaan se oli niin ihmeellinen. Mene. Ala painua. Niin menenkin. Ja siellä saat jäädä Riston kanssa ihan kahdesta, vaikka muistelee menneitä. On sentään jotain, mitä muistella. Voi nainen miehen musinta, on voima tarpeeton. Hän silmiin hän katsova, naurata. Kaikki on jo. Mie ihan oikeesti tarkoittanut sitä, mitä mä äsken sanoin. En miekään. Lähetään putkeeksi. Lähet.